Tästä näihin taas kerran lähtee tämä miisi näihin saunavuoroon. Laita ensin valot saunaan ja suihkuhuoneeseen. Noin. Mennään sitten ensin asettamaan taas se pyllyalusen ja näin. Noin, nyt siinä kyllä kelpaa. Vaikka minkälaisen pyllyn istua ja näin. No niin, mutta mitä löydy? Että saunu tietyt asiat pois. Sen jälkeen päästään tietystä kirkuvehtiölle ja näin. Noin. No niin. Sitten päästään saunomaan. Tästä näin lähtee tämä Markoperän poikien ilta. Voi että pojat, että tekee taas kutaa ja ihvarttia. Täällä pitää vaan saunotaan. Tietyt asiat lähtee pois. Kylläpäs nää nannaa tekee oikein kauheasti. Näin sitä saunotaan oikein vittu. Näin sitä saunataan oikein kunnolla, että ehvarti pääsee valloilemaan. Ja näin. Mut nyt on aika lähteä sinne pesuhetkelle pesemään tietyn alta ja ryppyreijän ja joka paikalla. No niin, tästä me alkaa sitten tämä pieni pesuhetki. Sitten tarvitsee tää lattia viruttaa kunnolla, ettei taaskaan mihinkään jää se sai. No niin, se olisi aika sitten mennä pukuhuoneen puolelle. Ja näin. Se oli tässä sitten tämä meikäläisen saunavuoro. Nyt sit vaan lähdet.